Tervetuloa tähän Helsinki-Turku nopean junayhteyden hankekokonaisuuden YVA-menettelyn yleistilaisuuteen. Mä oon projektipäällikkö Heidi Mäenpää Väylävirastosta ja Väylävirasto on tämän hankkeesta vastaava. Me puhutaan tämmöisestä Helsinki-Turku nopean junayhteys hankekokonaisuudesta, joka sisältää kaksi tämmöistä isoa suunnittelukohdetta, eli Espoo-Salo-Oikorata, uusi kaksoisraide, lyhentää junamatkaa 21 kilometriä ja noin puoli tuntia ajassa. Sitten siellä on tuo Turku-Salo kaksoisraide, eli toinen raide nykyisen viereen tai sitten oikaisujen kautta. Normaalisti tämä YVA tehdään tuolla esisuunnittelun yleissuunnittelun aikana. Ja nyt puhutaan tosiaan tämmöstä uudesta hankekokonaisuudesta. Tämä on ensimmäinen Suomessa näin iso hankekokonaisuus, missä on eri suunnitteluvaiheita, esisuunnittelusta, yleissuunnittelua, ratasuunnitteluvaiheita. Ja nämä pienet ja isot kokonaisuudet on yhdistetty nyt yhdeksi YVAksi. Tämä on ensimmäinen Suomessa tämän laatusta hankekokonaisuutta. Helsinki-Turku hankekokonaisuus koostuu tämmöisestä, että jos lähdetään tuolta Helsingistä, niin meillä on Helsinki-Leppävaara, raiteet on valmiina, sinne ei mahdu enempää. Sitten Leppävaara-Espoon keskus Kauklahti, siellä on juuri päätetty Espoon kaupunkiradan rakentamisesta, lähtee käyntiin. Ja sitten se varsinainen suunnitteluosuus alkaa tuosta Espoo-Salo-Oikoradasta. Siellä on tehty yleissuunnitelma, menee hallinnolliseen käsittelyyn ensi vuonna. Ja siitähän on tehty YVA jo 2010 alustavan yleissuunnitelman aikaa. Ja tarkoitus olisi sitten jatkaa ratasuunnitelmana heti perään ensi vuodesta lähtien. Sitten siellä on toi Salo-Turku kaksoisraide. Eli toinen raide nykyisen raiteen viereen. Sielläkin on samanlainen tilanne kuin tuo Espoon kaupunkirata. Kupittaa Turku kaksoisraide ja Turun ratapihat ratasuunnitelma on menossa hallinnolliseen käsittelyyn nyt ensi vuonna. Ja sen rakentaminen alkaa heti perään. Sitten siellä on Salo-Hajala, Nunna kupittaa molemmissa päissä, niin edetään ratasuunnitelmalla ja tuossa välissä Hajala-piikki tehdään vielä yleissuunnitelma noista oikaisuista ja toinen raide nykyisen viereen. Tämä on se hankekokonaisuus, mitä tässä käsitellään. Meillä on Helsinki-Turku nopean junayhteyden tavoitteena raideliikenteen parempi saavutettavuus, sujuva liikkuminen ja nopeat liikenneyhteydet. Edistää valtakunnallisen alueellisen liikennejärjestelmän suunnitelmien toteuttamista ja siellä saavutettavuus niin, että palvelutaso paranee. Kestävyys, eli on mahdollista valita jotain muutakin kuin henkilöauto. Ja sitten tehokkuus, että me saadaan myös tähän liikennejärjestelmään kustannustehokkuutta. Edistää valtakunnallisen, alueellisen, paikallisen kaavoituksen ja muun maankäytön suunnitelmin toteutumista. Eli kunnat ovat tässä erittäin suuressa roolissa. Ja sitten vielä tukea EU:n ja Suomen kansallisia ilmastotavoitteita. Tässä on meidän ruuhkatunnin liikennöintimalli. Eli meillä on mahdollisuus siellä kahteen nopeeseen junaan, yksi Express-juna ja yksi Intercity-juna Helsinki-Turku välillä molempiin suuntiin per tunti tuolta Oikoradan kautta. Ja sen lisäksi lähiliikennejunia Helsinki-Lohjan Lempola ja lähiliikennejuna, kuten nykyisin, niin Helsinki, Leppävaara, Espoo, Kirkkonummi, Karjaa ja sitten mahdollisesti tuonne Saloon saakka. Ja tämän lisäksi niin Hanko-Karjaa välillä niin voidaan järjestää vaihdollinen yhteys tuonne lähiliikennejuniin.
Tässä kuvassa on ruuhkatunnin junamäärät ja ajoajat, eli tosiaan niin ruuhkatunnissa yksi Express, yksi Intercity, välillä Helsinki-Turku, ja sitten lähiliikennejunia Helsinki-Lohjan Lempola, uusi lähiliikennejunayhteys, ja sitten nykyisen kaltainen lähiliikennejuna tuonne Helsinki-Kirkkonummi, Siuntio-Inkoo, Karjaa välille. Tämän lisäksi niin siellä on tosiaan tulee tuo uusi kaupunkiliikennejuna Helsinki-Kauklahti välille 10 minuutin välein liikennettä, ja sitten on myös mahdollisuus sen kaksoisraiteen osalta niin Turku-Salo välille järjestää lähiliikennejunaa. Tässä on myös näytetty näitä juna-ajoaikoja. Eli tuntia 13 minuuttia päästään Express-junalla Helsingistä Turkuun tai Turusta Helsinkiin. Intercity-juna on 13 minuuttia enemmän, tuntia 26 minuuttia, pysähtelee vähän enemmän siellä matkalla. Ja jos tuosta nyt katsoo, että Lohjan Lempolaan niin on 35 minuuttia sillä IC-junalla, 41 minuuttia tuolla lähiliikennejunalla, niin se on aika lailla vastaava kuin tuolla nykyisin Helsinki-Kirkkonummi 37 minuuttia. Tässä hankekokonaisuuden yvässä me haetaan tämän kokonaisuuden todennäköisesti merkittäviä ympäristövaikutuksia. Eli meillä on siellä YVA-laissa on määritelty, että meidän pitää tutkia väestöön, ihmisten terveyteen, elinoloihin, viihtyvyyteen, maahan, maaperään, vesiin, ilmaan, ilmastoon, kasvillisuuteen, eliöihin ja luonnon monimuotoisuuteen. Lisäksi luonnonvaraisten lintujen suojeluun, yhdyskuntarakenteeseen, aineelliseen omaisuuteen, maisemaan, kaupunkikuvaan ja kulttuuriperintöön sekä luonnonvarojen hyödyntämiseen ja sitten näiden kaikkien tekijöiden vuorovaikutussuhteisiin. Tämän lisäksi me katsotaan sitten vielä tuonne, mitä tämä tarkoittaa valtakunnalliseen liikennejärjestelmäsuunnitelman tavoitteisiin. Eli siellähän on tavoitteena niin liikennejärjestelmäsuunnitelman parantaminen maankäytön suunnitelmiin ja kasvihuonepäästöjen vähentämissuunnitelmiin. Miten tämä vaikuttaa näihin? Tässä hankekokonaisuuden yvassa me tutkitaan hankekokonaisuuden todennäköisesti merkittävät ympäristövaikutukset. Ja YVA-laissa on määritelty ne vaikutukset, mitä pitää tutkia, ja sen lisäksi me tutkitaan valtakunnallisen liikennejärjestelmän suunnitelman tavoitteisiin peilaten, miten tämä hanke vastaa niihin. Ja vaikutusten arviointi suunnittelussa jatkuu tosiaan tämän YVAn jälkeen myös siellä yleissuunnitelmassa ja ratasuunnitelmassa. Eli ei jää pelkästään tähän ympäristövaikutusten arviointiin. Yleissuunnitelmassa me arvioidaan vielä vaikutukset tieliikenneoloihin, liikenneturvallisuuteen, maankäyttöön, kiinteistörakenteeseen ja ympäristöön sekä ihmisten terveyteen, elinoloihin ja viihtyvyyteen. Ja sitten ratalain mukaisia ratasuunnitelmassa me vielä haetaan niitä vaikutuksia ja määritetään myöskin, että miten niitä vaikutuksia voidaan poistaa tai vähentää. Ja tosiaan niin tämä suunnittelu jatkuu nyt tuonne ratasuunnitelmaa tuossa punaisella katkoviivalla merkitty. Eli tämä on se seuraava vaihe tuossa Espoo-Salo-Oikoradassa ja myöskin Salo-Turku kaksoisraiteen suunnittelussa. Ja nyt olette varmaan kuullut tästä tunnin juna hankeyhtiöstä, niin hankeyhtiö tulee vastaamaan nyt tästä suunnittelusta tuonne rakentamisvalmiuteen saakka. Eli koko tämä ratasuunnitelma-osio tulee olemaan siellä hankeyhtiön toimeksiannosta.